Hei sinulle. Oletko kuullut tarinoita pikkuruisesta pihkalapsesta? Tällä kertaa kerron sinulle tarinan pikkuruisen pihkalapsen ikiomasta, halailtavan kauniista salaisuudesta. Pikkuruinen pihkalapsi tipsutteli kevein, pikkuriikkisin askelin keväisessä metsässä ja pysähtyi lumisen, aurinkoa vasten kimaltavan lammen rannalle. Mikä ihana, raikkaan keväthangen tuoksu täällä leijaileekaan. Pikkuruinen pihkalapsi lausui onnellinen hymy silmissään. Pihkalapsi istahti puoliksi lumipeitteestä sulaneen kannon päälle ja katseli ympärilleen. Täällä on niin kaunista. Pikkuruinen pihkalapsi henkäisi ja jäi ihastelemaan lammen kimmeltävää pintaa, sen vierustalla kirkkaaksi vedeksi sulanutta pikkupuroa, uniltaan heränneiden kuusipuiden neulasten tuoksua ja lämpöä, mitä aurinko ja ystävällinen tuuli hänen kasvoilleen lempeästi puhalsi. Tämä tunne, onnellisuus, on niin kaunista, että haluan kertoa tästä lapsille. Pihkalapsi kuiskasi tuulen vireeseen ja jatkoi. Tuuli, voitko auttaa minua ja lennättää tämän salaisuuteni leijailemaan pitkin puiden latvustoja, aaltoilevia, puoliksi jääpeitteisiä meriä, ja puhaltaen salaisuuden hellästi lasten tarkkaavaisiin korviin. Pihkalapsi istui tovin ja tunnusteli tuulen vastausta hänen ehdotukselleen. Pikkuruisen pihkalapsen tuntien pian, kuinka lempeä, ystävällinen tuulen henkäys sipsutteli hänen poskipäitään kuin suostuakseen hänen ehdotukseensa. Niin pikkuruinen pihkalapsi aloitti rauhallisesti puheensa ja paljasti salaisuutensa, sen mitä onnellisuus on. Metsän reunaan kuuntelemaan rauhoittuneelle ystävätuulelle. Onnellisuus, salaisuuteni, se on minulle raikas, viileä, metsän vihreyden tuoksuinen kevätilma, joka täyttää minun keuhkoni jokaisella henkäykselläni uudestaan ja uudestaan.
Se on kauneutta, mikä on asettunut lepäämään ja koristellut ympäriltäni kaiken, mitä silmilläni näen katsella. Onnellisuus näyttäytyy kaukana lammen takana ryhdistäytyvinä, silmujaan availevina pajuina, syvän siniseen taivaaseen kohoavien koivujen suojissa. Onnellisuutta on havaita veden jokainen muoto. Kimmeltävä hanki, läpinäkyvä lammen pohjalle näyttävä jääikkuna ja sulanut, valtoimenaan virtaava, kevääseen syntynyt puhdas vesi. Kevät aurinkoa ja hattarapilviä vasten. Se on hymyillen toisilleen sirkuttelevien pikkulintujen orkesterin omaista, kaunista ja loputonta laulantaa luonnon siimeksessä. Lämpöisen tuulen tervehdys puiden oksien väleistä liitäen ja pyrähdellen. Metsän eläinten turkkeja silittelevä tuulen pehmoisa hively ja lammen lumipeitteen päältä tuulen mukana ilmaan pikkupyörteiksi nouseva hiutalepilvi. Onnellisuus on viilentävä, avokämmenellä siliteltävä lumipeite ja auringon lämpö kasvoilla. Suun makunystyröitä kutitteleva raikkauden maku, millaista ei mistään ruuasta voisi maistaa, vaan ainoastaan keväisestä, talviuniltaan heräilevästä luonnosta. Tällaista onnellisuus on. Kaunista, rauhaisaa ja eloisaa. Se saa minut tuntemaan, näkemään, kuulemaan, haistamaan ja maistamaan. Onnellisuus antaa minun ja sinun silmille hymyn. Metsän reunaan kuuntelemaan asettunut ystävätuuli puhalsi itsensä pikkuruisen pihkalapsen luokse ja halasi häntä. Minä kerron mielelläni salaisuutesi onnellisuudesta niin monelle kuin kerkeän. Ja niin pikkuruisen pihkalapsen tuuliystävä kohosi ilmaan ja yhdistyi läheisten taivaalla tanssahtelevien tuulien kanssa, matkaten yhdessä luonnon yläpuolella ja sukeltaen maankamaralle kertomaan pikkuruisen pihkalapsen salaisuuden aina, kun hän kohtasi valppaan,
tutustuen ympäristöään katselevan lapsen. Seuraavan kerran, kun olet ulkoilemassa, voit pysähtyä tunnustelemaan ilmaa ja tuntea pikkuruisen pihkalapsen ystävätuulen läsnäolon. Silloin voit tarkkaavaisena kuulla lempeän tuulen puhkuen sinulle ystävänsä pihkalapsen salaisuuden onnellisuudesta. Hyviä unia sinulle.